Another approach to the issue, it's the whole topic of homosexual orientation. Sitten toinen tapa lähestyä tätä asiaa on koko tämä homoseksuaalisuus ja suuntautuneisuus homoseksuaalisuuteen. It is said that Bible simply does not about such phenomenon as sexual orientation. Ja väitetään, että Raamattu ei edes tunne sellaista asiaa kuin seksuaalinen suuntautuminen. St. Paul and other biblical writers simply did not know that some people, including believers, might be long and dominating sexual attraction to the persons of their own gender. Sanotaan, että Paavali ja muut Raamatun kirjoittajat eivät lainkaan tienneet, että tämmöisiä ihmisiä on olemassa, joilla on suuntautuminen samaan sukupuoleen, seksuaalinen suuntautuminen. So it is said that therefore the church should open new ways based on new knowledge about sexual orientation rather than repeat the old stuff from the Bible. Ja sitten sanotaan, että nyt kirkon pitäisi avautua tälle uudelle ymmärrykselle ja uudelle tiedolle, eikä vaan toistaa näitä vanhoja lauseita, joita löytyy Raamatusta. I think that these allegations are also groundless. Uskon, että nämä väitteet myöskin ovat perusteettomia. First of all, in the Greek-Roman world there were plenty of theories which, like today, taught that at least some homoerotical desires were of biological and social origin. Sillä Kreikan ja Rooman sen ajan maailmassa oli paljon tämmöisiä teorioita, joiden mukaan ainakin osa homoseksuaalisuudesta ja homoerotiikasta oli ihmisen luontoon perustavaa. Aristoteles in his Ethics of Nikomach, Aristoteles etiikassa, Nikoman etiikassa taught that there are men who want to penetrate, and there are also men who want to be penetrated, and there are men who want both ways. Ja sitten on miehiä, jotka haluavat molempia tapoja. And this is determined by their particular structure of their genital organs. Ja tämä johtuu heidän sukupuolielimiensä mallista. For some others it's just an ingrained habit from pleasant memories about sex with adult men. Ja toisille se vaan perustuu mukaviin muistoihin seksistä aikuisten miesten kanssa. And that might become a nature of a person, especially if he is from his birth lustful and soft. Ja tämä saattaa tulla sen henkilön luonnoksi, jos hän on luonnostaan himokas ja pehmeä. Similar thoughts we can find by other ancient writers. Samanlaisia ajatuksia löytyy myöskin muilta muinaisilta sen ajan kirjoittajilta. So it demonstrates that the old Greeks and Romans were aware that such inclination might be inborn. Tämä siis todistaa sen, että sen ajan kreikkalaisessa kulttuurissa oli hyvin tiedetty se, ja tunnettiin, että tämmöinen taipumus saattaa olla synnynnäisesti henkilössä. Or acquired in early childhood. Tai jotain semmoista, mikä on opittu varhaisessa lapsuudessa. St. Paul was educated Roman citizen who has traveled a lot. Paavali oli oppinut Rooman kansalainen, joka oli matkustanut paljon. And he definitely knew about all these theories. Ja varmasti hän tiesi näistä teorioista. And this new knowledge about homosexuality is not such a new knowledge at all. Ja niinpä tämä uusi tieto homoseksuaalisuudesta ei ole oikeastaan kovinkaan uutta. And the difference between, or the gap between antique and modern views is not that great. Ja semmoinen niin ero antiikin teorioiden tietämyksen ja modernin tietämyksen välillä ei ole suurikaan. The second problem is that St. Paul speaks about inborn impulses in human flesh, which the person himself cannot fully control.
Toinen ongelma nyt liittyy siihen, että Paavali puhuu tämmöisistä niin kuin yllykkeistä, jotka on ihmisen lihassa, joita ihminen ei pysty kontrolloimaan ja rajaamaan. And if Paul had not a clue about the possibility that homosexual inclination might be related to biological factors. Ja jos olisi niin, että Paavali ei tiedä, että homoseksuaalisuus saattaa liittyä jotenkin meidän niin kuin biologiaan, it would not change his assessment to homosexual behavior. Eihän se muuttaisi mitenkään hänen arviotaan homoseksuaalisesta käyttäytymisestä. Paul was very far from the thought that all biological impulses are natural and or in accordance with nature and therefore moral. Paavali ei koskaan ajattele niin, että biologiaan, niin kuin meidän lihaan liittyvät yllykkeet olisivat silloin siis luonnollisena hyväksyttäviä ja ne pitäisi vaan niin kuin sanoa niille, että tervetuloa. Inborn impulses is very unreliable indicator of will of God. Tämmöiset impulssit, tämmöiset yllykkeet ovat erittäin huono ohjaamaan meitä Jumalan tahtoa. So therefore what today is described as sexual orientation. Ja se, mitä nykyisin kuvataan seksuaaliseksi suuntautumiseksi, or concretely homosexual orientation, tai homoseksuaalisuudeksi, in fact it coincides with St. Paul's views about sin. Se itse asiassa tulee juuri siihen, miten Paavali kuvaa syntiä. In his letter to Romans, Paul writes about the sin. Roomalaiskirjeessä Paavali kuvaa syntiä. He writes about sin as an inborn impulse. Hän kuvaa, että synti on tämmöinen sisältä tuleva yllyke, which works through the human flesh. Joka tekee työtään ihmisen lihassa. An impulse which he has inherited from the ancestors. Ja tämä yllyke, joka meidän lihassa on, se me olemme perineet esivanhemmiltamme. And is not capable to control fully. Emmekä kykene opettamaan tai rajaamaan tätä yllykettä, joka meissä on. So if Paul would be taken to 21st century, jos nyt Paavali olisi tuotu tälle vuosisadalle, and somebody would say to him that homoerotic inclination might be related to some inborn thing. Ja jos nyt joku sitten selittäisi Paavalille, että homoseksuaalisuus saattaisi liittyä tämmöisiin niin kuin sisäsyntyisiin asioihin, he most probably would say, I always said that. Paavali todennäköisesti sanoisi, että näinhän mä oon aina sanonut. Homosexual orientation, a presence of homosexual orientation or absence of it does not concern the basic issue, the structural complementarity. Homoseksuaalinen taipumus ei muuta miksikään sitä perusrakennetta, johon liittyy tämä täydentävyyden periaate. Namely that man and woman is complementary parts of the sexual wholeness. Nimittäin se, että mies ja nainen ovat täydentäviä osia seksuaalisessa kokonaisuudessa. But this is the main criterion or measure the Bible is using to assess sexual relationships. Ja tämä rakenne, tämä on se mitta, jolla Raamattu mittaa seksuaalisuutta. These preconditions are valid independently, or they are not depending on that if person is oriented to opposite gender or long-time relationships or faithfulness or sex with adults, or maybe he has some other orientation. Ja tätä perusrakennetta ei muuta miksikään se, jos homoseksuaalisella ihmisellä on uskollisuus sitä partneriansa kohtaan tai pitkä yhteys tai onko kyse niin kuin eri-ikäisistä osapuolista ja niin edelleen. Sillä ei ole mitään, se ei vaikuta tähän perusrakenteeseen millään tavalla. This heterosexual criteria is valid independently from any other circumstances. Tämä heteroseksuaalinen vastakkaisten sukupuolten yhteys on täysin riippumaton näistä muista olosuhteista.